Voiko puhelinsovellukseen pohjautuva navigointiratkaisu olla parempi kuin tämmöinen perinteinen erillinen navigaattori? Tutustutaan tarkemmin BMW Motorrad Connected Ride Cradle puhelintelakkaan sekä BMW Motorrad Connected Ride-sovellukseen. BMW-moottoripyöriin on ollut saatavana alkuperäisiä GPS-navigointiratkaisuja jo yli 20 vuoden ajan. Itse asiassa, niin kuin monen muunkin teknologian saralla, BMW oli myös satelliittinavigoinnin suhteen edelläkävijä, kun vuonna 2000 K1200 LT-malliin tuli ensimmäisenä moottoripyöränä navigaattori saataville. Tekniikka on kuitenkin kehittynyt melkoisesti siitä LT-malli ensimmäisestä navigaattorista, jossa navigoinnin näyttö oli integroitu osaksi tankkia ja keskusyksikkö CD-levylle tallennettuna kartta-aineistoineen piilotettu toiseen sivulaukkuun. Kuten toi alkuperäinenkin BMW-navigaattori, nykyinen GPS-maailman jättiläisen Garminin kanssa yhteistyössä valmistettu BMW Motorrad Navigator 6 integroituu teknisesti osaksi pyörää, vaikka onkin ihan täysin erillinen laite. Tehdasasenteisen navigaattorivalmiuden ansiosta navigaattori saa jatkuvasti tietoa pyörän ajotietokonejärjestelmästä ja navia pystyy ohjaamaan vasemman ohjaustangon multicontroller rullalla. Kehitys kuitenkin kehittyy ja perinteinen navigaattori on saanut nyt todella kovan kilpailija. Kehityksen ensimmäinen vaihe tuli, kun muutama vuosi sitten BMW esitteli uudistuneisiin pyörämalleihin uudet Bluetooth-yhteydellä varustelut 6,5 tuuma Connected TFT-mittaristot sekä BMW Motorrad Connected älypuhelinsovelluksen. Vuosien varrella ja pyörämallien päivittyessä TFT-mittaristo löytyykin nyt lähes kaikista BMW-malleista, joihin se tyylillisesti sopii. R-Nineteessä kattelee kuitenkin ehkä mieluummin perinteisiä viisareita kuin sinänsä erittäin selkeitä TFT-paneelia. Uusi mittaristo ja puhelinsovellus toi ilmaisen käännöskäännökseltä navigoinnin jokaiseen näillä TFT-mittaristolla varustetuista pyörämalleista. Reittivalinnat tehdään näppärästi täältä puhelimesta, josta navigointiohjeet siirtyy mittaristoon. Ja tämä pienempi 6,5 tuuman mittaristo ei pysty näyttämään karttapohjaa, mutta mittaristoon tulee näkyviin selkeät käännöskäännökseltä nuoliohjeet. Itse asiassa hyvin samaan tyyliin kuin siinä alkuperäisessä LT-navissakin, joka oli kyllä aika kaukana ilmaisesta. Lisäksi mittaristossa näkyy teiden nimet sekä etäisyys seuraavaan navigointiohjeeseen. Navigoinnin perustoimintoja pystyy käyttämään mittaristosta myöskin ajon aikana täältä rullasta, mutta mikäli karttanäytö halusi näkyviin, se vaati aiemmin erillisen telineen ja tietenkin latauksen puhelimelle. Aiemmin perinteiselle navigaattorille oli siis ehkä vielä paikkansa, mutta viime kesälle tilanne kuitenkin muuttui oleellisesti, kun BMW toi markkinoille tämän uuden Connected Ride Cradle puhelintelineen. Bluetooth-yhteydellä ja langattomalla latauksella varustettu Connected Ride Cradle lukittuu pyörän navigaattorivalmiuteen ihan kuten erillinen navigaattorikin. Ja mikäli puhelin ei tuo langatonta QI-latausta, on täällä Cradlen kyljessä USB-C-pistoke, jolla pystyy sitten piuhalla lataamaan. Cradle myöskin juttelee pyörän kanssa ihan niin kuin tuommoinen erillinen navigaattorikin, joten kun se pistää tuohon pyörään kiinni, muuttuu puhelin ihan täysveriseksi navigaattoriksi, jota voi sitä ajon aikanakin ohjata täältä ohjaustangon rullasta. Lisäksi sieltä puhelinsovelluksesta löytyy paljon reaaliaikaista ajotietokonedataa sekä esimerkiksi reaaliaikainen kallistuskulma. Sitä ei kuitenkaan kannata jäädä tuijottelemaan missään keskellä moottoritien ramppia. Ne ennätyslukemat jää kyllä talteen sinne puhelinsovellukseen. Connected Ride Cradle ei edes vaadi tätä uutta TFT-mittaristoa, vaan se toimii myös vanhempien navigaattorivalmiudella varustettujen pyörien kanssa. Jos pyörästä siis löytyy tämä BMWn alkuperäinen navigaattoriteline ja vasemmasta ohjaustangosta tämä multicontroller-rulla, pystyy sitä käyttämään. Poikkeuksena kuitenkin BMW K1600-mallit, joissa navigaattorivalmius on siellä mittaripaneelin sisällä, sekä vanhemmat R1200 ja 1250 RT-mallit, joissa mittaripaneeli on liian ahdas. Uusimmissa K1600 ja RT-malleissa Cradlelle ei ole tarvetta, koska isoon 10-tuumaiseen mittaristoon
tulee kaikki karttanäyttöä myöten näkyviin. Katsotaan tuota Cradlen käyttöä läpitte ihan vaiheelta. Kun se paketin ensimmäisenä avaa, niin sieltä tulee vastaan varsin simppelit käyttöohjeet. Sanoja tässä pikaohjeessa ei ole tuhlattu ja ensimmäisenä opastetaan lataamaan puhelimeen BMW Motorrad Connected-sovellus joko QR-koodiskannaamalla tai sitten sovelluskaupasta lataamalla. Motorrad Connected-sovellus löytyy Apple-puhelimiin App Storesta ja Android-luureihin Googlen Play-kaupasta. Molemmista tietenkin ilmaiseksi. Ekalla käyttökerralla sovellus pyytää sallimaan sijainnin käytön, joka on tietenkin välttämättömyys navigointia varten. Tämä pitää sallia aina tilaan, jotta navigointi toimii ihan täyspainoisesti. Lisäksi sovellus kysyy, halutaanko nopeustiedot tallentaa ja kuvien ja yhteystietojen käyttöoikeus sallia. Nämä on omavalintaisia, mutta ominaisuudet saa ihan täydellisesti käyttöön, kun sallii kaiken. Esimerkiksi ajon aikana otetut kuvat tallentuu oikeisiin kohtiin reittiä, jos kuvien käyttö on sallittu. Sovellus pyytää myös luomaan BMW-tilin tai kirjautumaan jo olemassa olevalle tilille. Tämäkin on oma valintainen ja ohitettavissa, mutta mikäli tilin luo, tallentuu esimerkiksi kaikki tallennetut ja ajetut reitit pilveen, eikä häviä esimerkiksi puhelinta vaihdettaessa. Noniin, sovellus on auki ja käytössä. Sovelluksella on aluksi 14 päivän kokeiluoikeus ja täyskäyttöoikeus saadaan, kun sovellukseen yhdistää joko tämmöisen BMW-moottoripyörän, missä on TFT-mittaristo, tai sitten ton Cradlen. Nyt kun sovellus on auki, niin kannattaa ladata myös kartta-aineisto, vaikkei ohjeet sitä vielä tässä kohtaa pyydäkään. Riittää, että siirtyy tonne karttasivulle, jolloin sovellus pyytää lataamaan alueen, jolla nyt ollaan. Sitten palataan ohjeiden pariin. Seuraavaksi napsautetaan Cradle kiinni pyörää. Jos pyörän navigaattoriteline on lukittavaa mallia, Cradle lukittuu pyörää, jos ei, niin ei. Kun pyörää pistää virrat päälle, Cradle lähettää Bluetooth-signaalia 2 minuutin ajan muulle maailmalle, joten valitaan sovelluksesta Connectivity Hub, Connect New Device, ja jonka jälkeen sovellus löytää lähellä olevan Cradlen. Se valitaan käyttöön ja hyväksytään kaikki yhteyspyynnöt. Tässä kohtaa siinä käynnistyykin sitten automaattinen opetusohjelma. Ekana säädetään se Cradle puhelimelle sopivaksi. Tuolla Cradlen oikeassa alakulmassa on lukitusruuvi, jolla kiinnitysten säädönsä on auki. Jos puhelimessa on tämmöinen yhtään kömpelömpi suojakuori, se kannattaa ottaa ihan suosiolla pois. Ruuvataan lukitus auki, tuet löysälle, puhelin paikalleen, tuet kiinni ja ruuvataan lukitus kiinni. Nyt puhelimeen saa napsautettua irti tai paikalleen alakiinnikettä säätämällä. Kun puhelimen on yhdistänyt tänne Cradleen luurinkaan tai vaaka-asentoon, niin puhelin menee automaattisesti navigointitilaan. Samoin, jos puhelin tukee langatonta QI-latausta, lähtee langaton lataus automaattisesti päälle, kun luuri napsauttaa kiinni telineeseen. Sitten käyttöpyörästä. Ohjeiden mukaan painetaan pari sekuntia menunappia ylöspäin, jolloin puhelimen käyttö aktivoituu. Nyt ohjaustangon rullalla ohjataan BMW-sovellusta. Alaspäin pyörittämällä liikutaan alas, ylöspäin ylös, oikealle tökkäämällä siirrytään pidemmälle valikossa ja vasemmalle nykäsemällä takaisinpäin. Se onkin sitten siinä. Aika simppeliä. Kun puhelin on pyörässä kiinni, pääsee navigoinnin perustoimintoja käyttää suoraan ohjaustangon rullan kautta. Lisäksi sovelluksesta löytyy ajotietokonetiedot sekä tallennetut reitit. Sovellus myöskin kehittyy koko ajan ja viimeisin versio kannattaa pitää aina ajan tasalla, jotta uusimmat ominaisuudet on aina käytettävissä. Tarkemmat reittisuunnittelut saa tehtyä helposti sovelluksella, vaikka ihan kotisohvalta tai kahvilan pöydästä matkan varrelta. Kohteen voi valita joko haulla tai ihan kartalta pitkään klikkaamalla. Go-napilla navigointi käynnistyy heti ja vasemman reunan napilla voi suunnitella reittiä. Jos sovellukselle laittaa muuten kriteeriksi mutkaiset tiet ilman mitään rajoituksia, on luvassa tosi hauskoja pätkiä. Reitille voi lisätä reittipisteitä oman maun mukaan joko painamalla plussaa ja hakemalla osoitteen tai ihan simppelistä valittamalla sopivan kohdan kartalta painamalla.
Sitten voikin joko tallentaa reitin diskettisymbolia painamalla tai lähtee heti navigoimaan. Ajetut reitit tallentuu automaattisesti tänne luuriin ja reitteihin tallentuu sitten kaiken maailman telemetriadataa nopeuksista sekä korkeuksista, kaasukahva-asentoon ja kierroslukuihin sekä kallistuskulmista, kiihtyvyyksiin ja hidastuvuuksiin. Jos reitin varrella napsii kuvia, tulee ne näkyviin oikealle kohtaa reittiä. Ja toki kuvat pystyy myös jakamaan vaikka someen ja sopivilla tiedoilla höystettynä. Ajetut reitit tai tallennetut reittisuunnitelmat, ne voi helposti lähettää sovelluksesta kaverille vaikka sähköpostilla tai WhatsAppilla. Samoin minkä tahansa GPX-muodossa tallennetun reiti voi helposti tuoda tänne sovellukseen. Connected Ride-sovelluksesta löytyy lisäksi pyörän tiedot ja tiedot seuraavasta huollosta sekä esimerkiksi linkit sähköisiin BMW-käyttöohjekirjoihin. Asetussivulta pääsee tuunaamaan perusasetukset kohilleen ja lataamaan haluamansa karttoja. Onko tämmöinen puhelinsovellus ja Connected Ride Cradle sitten parempi kuin erillinen navigaattori? Mun mielestä ehdottomasti kyllä. Ensinnäkin näissä nykyisissä luureissa on huimasti laskentatehoa. Erityisesti tuommoista mutkasta reittiä pidemmälle välille etsiessä se puhelin pystyy nopeasti analysoimaan ihan tolkuttoman ison määrä eri reittivaihtoehtoja. Lisäksi reittien suunnittelu on tosi helppoa tuolta puhelimen ruudulta, tabletilla tai sitten millä tahansa reittiohjelmalla. Tallennetun reitin voi sitten yksinkertaisesti lähettää itselle vaikka sähköpostilla tai airdropilla näillä iPhoneilla. Ja toinen todella oleellinen pointti on hinta. Uusimman sukupolven erillinen navigaattori maksaa tänä päivänä 1 000 €. Connected Ride Cradle noin 1/3 siitä. Itse sovellus on ilmainen ja riittävän suorituskykyinen älyluuri löytyy aika lailla jokaisen taskusta tänä päivänä. Toki itse puhelimen on syytä olla kelinkestävä. Itsellä tämä iPhone on ollut moottoripyöräkäytössä jo 4 vuotta. Ensin tuommoisessa erillisessä puhelintelineessä ja nyt vuoden tuossa Cradleissa. Ja ihan kirjaimellisesti läpi tuulta ja tuiskuja. Silloin tällöin kysellään näistä puhelimien värinän kestävyydestä, mutta tämä riippuu ennemminkin telineestä. Esimerkiksi tämmöisissä malleissa, missä tämä navigaattoriteline tulee suoraan tähän ohjaustangon kiinnityksiin lähelle rungonliitosta, on teline vaimennettu. Toki näissä kannattaa sitten noudattaa puhelinvalmistaja virallisia suosituksia, mutta itsellä ei ole ollut ongelmia. Kolmas juttu, päivitysten vaivattomuus. Sovellus ja kartta-aineistot päivittyy automaattisesti ja kaikki piuhasotkut ja muistikortit ja päivitysohjelmat isoine lataustiedosteineen, ne on jäänyt historiaan. Ehkä ainoa miinuspuoli joillekin käyttäjille on Connected Ride-sovelluksen kieli. Siinä missä tuo perillinen Navigator 6 Navi puhuu ja kirjoittaa suomea, on puhelinsovelluksen kielenä englanti, niin käyttöliittymän kuin ääniohjeidenkin suhteen. Sovellus on kuitenkin erittäin selkeä käytölle, eikä siellä montaa lausetta tekstiä ole. Ja täällä kotimaassa ajellessa nyt Amerikan englannilla äänetyt kadun nimet, niin tuo pikkasen viihdettä ihan siihen arkiajeluunkin. Motorrad Connected Cradle telineet löytyy kaikista Bike Teamin liikkeestä, Vantaalta, Tampereelta ja Raisiosta. Tervetuloa tutustumaan tarkemmin.